Mailan lavan nopeudella, mailan päänopeudella on ratkaiseva merkitys, kuinka pitkälle lyödään. Yhdessä hyvän osuman kanssa tietenkin. Ja hyvä tekniikka takaa paremman vauhdin, mutta monta kertaa ehkä voi olla niin, että on vähän hakee enemmän kontrollia tai on hieman laiskistunut ja ei oikein totuttanut kroppaa panemaan vauhtia siihen mailaan. Ja löytyy apuvälineitä, tässä mulla on yksi näistä, jolla voi harjoitella nopeutta. Ja nämä apuvälineet ei ole ainoa tapa, vaan tässä on nyt pieni nopeusasema, jossa voi harjoitella saamaan lisää vauhtia mailan päähän. Eli 3 5 pallon sarjaa. Mulla on tässä nyt 8, mutta näitä mailoja voi vaihtaa koko aika. Eli ensimmäinen otetaan normaalisti. Seuraava. Pyritään nopeuttamaan mailan pään nopeutta. Alussa voi tietysti tuntua hieman epämukavalta, mutta me todella haetaan nopeutta tähän. Eli tätä seuraavaa palloa pitäisi lyödä nyt vähän kovempaa. Seuraava 3. pallo taas nopeammin, 4. pallo nopeammin, 5. pallo nopeammin. Sitten voidaan pitää pieni breikki ja vaikka vaihtaa mailaa ja ottaa seuraava 5. pallon sarja. Eli tässäkin taas määrää ja harjoitus on saada lisää mailan päähän nopeutta. Jos on jotain kysymyksiä, kommentteja, niin ottakaa yhteyttä, niin palaan asiaan.